Aloitit sä? Ajetaan jo toisen lavan alta ja tämän jälkeen tää tulee jatkumaan, tietsä, Mexman juomia sitten joka paikassa. Mennään katsomaan mitä siellä tehtäessä valmistetaan ja pakkataan näitä Mexman Fresco juomia, lime limonade. Ja Suomessa valmistetaan ne kaikkia, niin kuin meidän kastiket. Ovi ei auki. Onko se toimista tässä? Voisin vähän vielä esitellä teille, että olemme Mexman suomalaiselle brändille Meksikolainen sydämellä varustettu ja valmistettu Suomessa. Are you happy? I am too happy. Happy holiday. Täällä on meidän Misha. Se on meidän ensimmäinen kesätyöntekijä, joka tulee myymään näitä juomia. Ja se näette hänet siinä meidän Mexmanin polkupyörässä, kun hän on siellä ajamassa aurinkoiset, kauniit, hienot päivät ja myy teille näitä Fresco-juomia. Maistetaan! Jos sulla ensimmäinen oleva. Tää maistuu paljon paremmalta, kun se on ihan kylmä. Tosi hyvä. Mä tykkään, että tää ei ole liian makea. Kun on Fresco. Mielestäni kaikkiin ruokiin tää voisi sopia. Tässä ei ole liikaa sokeria eikä semmoista happaa. Kaikkea sopii. Mut ehkä parhaiten Mexmanin ruokaa. Burritoon, takoon, nachoihin, ufo-burgerin.